tämä osittain jo osalle tuttu. Nimittäin lähtölause tuli minun isän suusta, kun mä tulin armeijasta ja tuli ensimmäinen tatuointi, niin isä kysyi minulta, että onko sä ottanut tatuointi? Joo, kyllä isä on. Voi perkele! No niin, mutta tämä ei jää tähän. Vaan ykkösen lapsenlapset oli kylässä ja nuoriso meni värkkään pappan läppäriä ja se läppäri meni ihan sekaisin. Vittuko! Mä repesin, kun ukko lyö nyrkkiä pöytään, että pärkö! On mennyt koskaan tähän läppäriin. Tämä seuraava kappale, tämä on Saarnamiesten biisi! Time has come for you.